Ginny, higher! Ginny, higher, higher! Stop!
Vaikuta! Vaikuta! Bravo! Tometti! Tometti! Ahí está la bajo, Lina. ¡Ya me llamo!
Hold.
mennä. Sama. Aina vaan. Tää päädystä yli. Hey!
Tippu hirveesti, Mori! Tippu hirveesti, Mori! Sitten linjoiden väliin! Ei,
Thank you.
Ei kannu! Viva! Aire lepa, katsotaan alas päin. Ei oikee! Ajat ties! Bravo, Melku! Oikee, oikeella! Kytäny! Okay. Okay.
Thank you.
Minä! Easy. Lina! Thank you.
it, right side. Yep. Heavy vase. Yeah.
facciamo sul pollo. Bravo, ¡Ay, ay, ay!
I say the time for me. At the same time. Lina! Ei Kanu! Pysy! Kulma! Eki! Lina! Go! Watch from there! Let's go, Andy! Menna! Thank you.
mennä. Ivalina. Try again. Yes, ja mennä pikkiin. Lähellä. Yes, loistavaa.
vai Evi! Gira!
Sieltä
Thank you.